Tälleen kato me herätään aamulla. Joo, jos väsyttää, niin sit vaan musat täysille ei väsytä enää. Niin. Ja nyt nähdään Nadian voiman näyte. Sitten ovi auki. No niin, ja nyt me ollaan ruokittu hevoset ja katsottiin toi Donnan selkä. Ja kun me pistettiin siihen eilen Arnikaan, kun se vähän jännitti sitä, että se, niin. Ei me mentykään ihan vielä nukkumaan, kun me mennään nyt ensin tankkaamaan, että me ylipäänsä päästään jonnekin kauppaan tänään, ettei saatte sen postauksen. Siipädiipakum. Onpas täällä paljon. No niin, ja nyt Julia menee nostamaan rahaa, että me päästään sen tankkaamaan. Joo, siis Julia ei käytä omia rahojaan, vaan hän käy nostamassa niinku mulle rahaa mun rahoista. Joo, silleen tosi monimutkaisesti selitetty, niin. Eli Julia ei maksa mun bensoja, älkää luulko niin. Koskaan tiedä, kun sä vaihtelet. Niin. No niin, nyt Julia tankkaa. Joo, ja sit edelleenkään mä en pakota Julia tähän. Se haluaa tankata aina, kun on mahdollisuus. Mitä? No, ei se nyt tullut. Hyvät pyyhkivät. Siis oikeesti? En tiedä, joku vanha. Hei, nyt se tuli! Joku tämmönen kukkanen. Ei se kukkanen Se on kukkanen, mutta ei se ole niinku pesuainekaan. Ei niin, kun se on joku systeemi. Eli siis me oltiin 6 aamulla ruokkimassa ja äsken me oltiin menossa heittää hevosia ulos ja me katsottiin, että Ne on tarhassa. Ne on tarhassa kaikkea. Sitten me oltiin silleen, että ei vitsit, että eikö meillä olekaan aamutallia. Sitten kun katsotaan listassa, niin ei. Se on Petra ja Pauliina, kenellä on aamutallia. Me ollaan tuolla heitetty hevosen ruuat aika. 6 aikaa aamulla tultiin sinne heittämään hevosille ruuat ja nyt sitten vitsi noin. tähän just tähän moottoritielle. Ja nyt sitten kohti Skanssia. Ajetaanpas me hiljaa. Niin, täytyy kiihdyttää. Niin. Vähän niinku, apua ei tässä näy. Mutta tosiaan silloin kun me mentiin uuteen kaupunkiin, niin me päästettiin moottoritieltä melkein 130. 140 pitäisi olla aika vähän silloin. Varmaan. Tarkennuskuras. Ja manuaali. Joo. Näin. Ei nyt tarkentaa. Joo. No niin, ja Minä olen tällainen erittäin hieno puhelin. Koitapas tarkentaa vähän. en pysty katsomaan. Onko se sun manuaali vai? Manuaali, niin. Kato, onko se nyt sellainen kuin se on? No en näe tästä. No, voitet. Täytyy tässä ollutkaan teilläkin sopivasti. Uikkareita. Yes, Ville. Täällä. Ja sitten illalla me otetaan vielä lisää videoita siitä, että mitä kaikkea me ollaan ostettu. Niin, mut siis mä oon ostanut nytten rinssikat, paidan ja kengät. Ja mä oon ostanut vasta 1 paidan, mutta älä luule. Shoppailuita on jo mennyt vielä puoliksikaan. Jep. Eikä näytä. Näyttää. No kato, siinä on Julian uusi paita. Ja... Saa näyttää. No niin, saa näyttää. Tällainen on minun uusi paita. Niin, tämä ettei ihan siitä ostaa. Tää on tällainen. Tää on tämmönen sivulta tällainen ja edestä sitten tällainen. Sivulta. Tällainen. Niin, tää on niinku sellaista ihan normitoppi. Se oikeesti, kuka käyttää tällaista? Niin. Hei! Perus. Hei, ootas, sä saat kuvata. Mä annan sen nyt se kuvan. Mutta sä näytätkin ihan mieheltä. Joo, todellakin. Nyt ollaan sit lähdössä täältä. Tanssista. Rullaportaat pyörii. Joo. Sitten on metsä sitä meidän autoja, me tiedetään, tai siis Nadian auto, me tiedetään se siitä, että missä se on, kun siinä on semmoinen katuharja. Kello on 11. Ei helvetti! Mikä munankakkara tää on? Hei jes, tää on sellainen! Millainen? Ei tää on ihan semmonen. No hei. Mulla oli joskus semmonen kolmio, missä lepatti semmoset jutut perässä ja pystyis heittämään. Sitten se meni rikki. Perus. Yllätys, että Ja mulla nyt meni meidän täytyy kiertää tälleen tyhmästi, että meidän pitää mennä niinku Paraisille päin ja sit Kaarinasta lähtee Pörjäsiin päin. Miksi? Aiku niin tietenkin. Kyllä oli sit niinkin tarkka, että tultiin 10 minuuttia ennen kuin kauppa aukesi, niin hetki saadaan sitten täällä odotella. Apua. Nyt me tullaan täältä Pörjäsistä takaisin ja mennään syömään. Niin, koska nyt on ihan järkyttää nälkä. Koska meillä ei edes ollut sitä aamutallia, me herättiin 6 eikä sit olla syöty mitään. Niin, ja sit ois vielä hevosten liikutus ja sit on sit kyllä kans video. Me mennään välillä kun sit kotiin, niin me saadaan akkulataan ja Niin. hetki levää. No niin, siinä siis meidän ateria. Julia otti hampurilaisen, minä otin ateria, minä Tossa on Nadian mun ja tää on minikana. Ja sit se kamera pois, mä haluan kuvaa, että mä syön. Ja sitten ruuvata, tarvitaanko se ruuvimeisteri vai?
Okei, me yritetään. Nadia puhuu siis auton antennista. Ei, me yritetään. Mä pelkäsin aina pienenä noita taustalla olevia harjoja ihan älyttömästi, mä en tiedä miksi. Ne oli kamalia. Hyvin näkyy. Siru ei ihan tää pesu. Sirukin pestään tänään. Niin. Hyi, helvetti. Hyi, tää on kamala. Mä pistän kamera ulos ikkunasta. Hyi, kato. Hyi. Tää on kauhean. No niin, nyt me ollaan oltu vaihtamassa vaatteet ja... Levätty hetki. Vaikkakin edelleen väsyttää. Ja nyt on sitten menossa tallille. Jep. Ja sit näin mä Satua ja Juliakin ehkä kokeilla Donnalla laukkaa. Niin ehkä. Julia vois Ui, kauheeta. puuda. No niin, nyt me mennään hakemaan Donna tarhasta. Leimu saa jäädä vielä hetkeksi, kun on niin ihana ilma. Nyt on niin kaunis ja lämmin päivä, niin Leimu saa olla vielä. No niin, ja sieltä tulee Donnan rehu ja meidän ostamat tavarat. Ostettiin panirehua. Sori. Donna, ole se söpö. Ole se söpö. Hieno. No tänne. Vitui. Näin. No niin, eli nyt tässä selässä taas ilman Satulaa. Joo, Tamma on rento. on. Se kulkee paljon paremmin ilman Satulaa kuin Satulan kanssa. Mitä Satulaa varmaan jossain painaa? Joo. Maistuttaako? Ja me päästettiin se irti, koska se ei ollut ihan yhteistyöhalunen Julian kanssa tuossa laukannostossa. Ja Meikäläinen tuli kaulalle ja siitä hyppäsi alas. sit Julia liukus kaulalle ja hyppäsi alas, koska se vähän niinku kiihdytteli siinä tälleen niinku ravurimaisesti. Tälleen näin. Näin! Titteri! Apua, täytyy vähän tukea sitä kameraa. Kuvassa. Kuva. Aha, Kuva, nyt Julia tänne. tulee apua. Ja nyt sä tipahdat, kun mä hyppään tänne. Viipadu! Otaanko kameran? Joo, ehkä. Oota, noin, sain sen, hihi. Täällä me mennään. Odota, 2 päällä, leimulla ylös, kohti tallia. Ajateltiin mennä sit silleen, että hyvin. Otetaan pelkkä riimu. Ja siihen sit 2 riimunarua kiinni, jos menee hyvin, niin mennään erilaiselta ilmeisesti kuin Donnan. Ja leimu hakee alaskin, vaikka sillä on pelkkä riimu ja 2 riimunarua. Di. Hyvin näyttää menevä. Ei edes pylly lentänyt. Kuka tahansa pystyy ratsastamaan sen kaulanarulla. No ei nyt ihan kuka tahansa, mutta melkein kuitenkin. Ei nyt kuka tahansa puskajussi. Ja tälleen, mutta se pysähtyy tosi kauniisti. Se osaa ääniavut, se osaa melkein painoavut ja niin. Niin. Nyt me siivotaan Donnan karsinaa ja tää on aika järkyttävä, koska se tekee tänään ne kamalat patjat. Ja nyt mulla on suurimmat osat tässä nyt niinku tyhjennetty jo. Mut meidän täytyy vielä turvettaa tätä. Todennäköisesti ainakin. Täytyy. Koska täällä on niinku... Täällä on hirveät määrät kaikkea tavaraa. Niin, muun muassa pissaa. Koska Leimu vieraili tänään täällä. Ja Leimu on tunnetusti ihan Eli nyt Nadia vie Donnalle vettä. Ja aiemmin tonne karsinaan ei voinut mennä ollenkaan. Koska silloin Donna potkas tai puri. Mut nykyään sinne voi jo viedä vettä. Terve! No heipä hei. Ei mulla oo herkkuja. Ei ole. Niin, nyt täällä voi niinku oleskella tälleen. Niin. Terve. Donsku. Mikä kuuluu?